Nuorten puhelimen ja sosiaalisen median käyttö on puhuttanut viime aikoina paljon ja aivan syystä. Vuonna 2019 julkaistussa Ylen tutkimuksessa selvisi, että lähes neljänneksellä nuorista puhelimien käyttö oli ongelmallisella tai jopa riippuvaisella tasolla. Pitääkö tästä siis olla huolissaan? No kyllä se jossain määrin on vaarallista myöskin, että liikenteessä kun näkee tuolla ihmiset yrittää suojatien ja katsoo kännykkää, vaikka pitäisi katsoa liikennettä. Puhelimia ei saisi liikaa käyttää, mutta se on hyvä rajoittaa esimerkiksi kouluissa ja ylipäätään, ettei tarvitse joka välissä olla sitä puhelinta kattelemassa. No mä oon kyllä sitä mieltä, että ne käyttää aivan liikaa. Eihän ne tee muuta kuin pitää sitä puhelinta kädessä. Puututaanko puhelimien käyttöön esimerkiksi kouluissa tarpeeksi ja pitäisikö puuttua? Mun mielestä pitää olla selkeät rajat ja opettajille pitää antaa selkeät eväät, että ne vois tehdä sen. Mitä olen kuullut, niin ei puututa. Mun mielestä siellä oppitunnin aikana, niin jos ei sitä sitten jossain koulutehtävässä esimerkiksi tarvi, niin ei pitäisi olla oppilailla oikeutta käyttää puhelimia. Miten mielestäsi pitäisi saada nuoria vähentämään puhelimien käyttöä? Varmaan sellaisia yhteisiä harrastuksia pitäisi olla enemmän. Seuroja, pelejä, yhdistyksiä, missä olisi toimintaa, niin se voisi ehkä olla yksi, joka hieman ottaa sitten irti tuosta netistä.